jostain kuuluu vetinä, ei oo kiire mihinkään. No onko se Marko? No missä on Marko? Hopiti hei, eiks oo si? Hyvä sun meneeköhän tuo vai eikö toimi? I can try the cookie. Well, yes, a cookie how can I? Cookie chocolate how? Nyt tuli sitten nälkä, kun emänällä on tota leipä. This car have automatic drive. Same Tesla. Aloi. Hot. Ei vaan mitään erikoisia häävejä keksi. Joka väliin on tuvittava. You want to teach your sister tuk-tuk in Finland? Yeah. I want to know what it means. Pussy, pussy. Yeah, pussy, pussy. No, I don't believe you. That's my thing. You can use translator. And you want to teach the another one. What? Moido. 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 It means bye-bye. Älä kammaa. Tähän tuo bussi nyt blokkaa kokonaan tän kaista. Täällä vähän sataa vettä. Piskottelee. Sawadikap. Kaperon. Anything else? Do you want a hug? Huh? Do you want a hug? Huh? A banana hug. Nobody not want anything? Yeah. Yeah. Tää on mun mielestä jotenkin hieno toi maisema. Ei erikoinen, mutta hieno. Mä tykkään maisemista. Täällä on muuten erittäin hyvä kahvi. Jos joskus ajaa täältä
mikä tietää nyt sitten on. Ei näy numeroa missään. Mutta tää on vaan lauantaisin auki. Mä en ole varma onko sunnuntaisin, mutta viikolle ei ole auki. Tossa se voi, jokainen voi itse lukea, että koska se on auki ja monesta moneen, mutta siis 6-6 auki. Olisiko toi lauantai, sunnuntai? Mun mielestä tällä naisella on viikolla jotain toisia bisneksiä. Täältä saa ihan tommosia kanaa, ranskalaisia nuketteja, pizzaa. Nehän on pakkasessa kaikki, mutta mun mielestä emäntä söi kerran noin kanankoivet, ne oli ihan ok. Ranskikset on ihan hyviä, ne on aika isoja, sit niihin tulee jotain. Häh? Yeah. Don't leave me here. I still drink my coffee. Täällä tosiaan vähän tulee voida. Eikä ole mitenkään kalliit hinnatkaan tässä. Sen kyllä pitäisi hommata enemmän noita aurinkopaneeleja, se saisi varmaan aika nopeasti maksuu, siellä on ilmastointi tuolla huoneessa. Ja lattiamalli ilmastointi on sitten tuossa kahvilatila. Kopun kap. Se on köhässä kanssa. Mutta alkaa tulla kyllä tuota vettä vähän enemmän. Tuota, ettei hirveästi tuu temppelillä. On meillä nyt pari sateen varjoutu. Hello. Hello. Can I come aboard? Yeah. This is not a ship. Because you are driver. Joho. Täällä on tullut koko päivä vettä. Nyt kun se sitten loppui, nyt me ollaan lähdössä sitten takaisin Zompurin kautta kotiin. Ei me käyty kuin tuossa kylällä Teskossa ja tultiin takaisin tänne. Eikä viittinyt lennättääkään tuossa aiemmin, kun tuli vielä vettä. Nyt mä viittin ruveta lennättään, kun ollaan lähdössä. Bye bye. Where is
told you today already one time. Maybe one day you'll learn. Lady part for me. I need toilet and sandwich. Can you try to find the 800 baht shopping? 800 baht? Yeah, a little bit over 800 baht. Okay. 10 cigarettes and... something else. No, wait, baby. Baby cat. And there's the... green. Yeah, but it wasn't green. How many because you? They scan my old cigarette box. You buy 10? Yeah, I buy 10, but I open 2. Sunnuntai huomenta vaan. Tämmönen pesee auto. On niin raskaassa kurassa. Kaiken maailman. Näköhän toi kerätä johonkin. Ja toin. Joo, ei. Eilen ei kyllä riittänyt paukut enää mihinkään videoeditoimiseen. Oli kyllä niin loppu. Etenkin kun oli siinä yöllä nukkunut. Perjantai-lauantai yöllä sen 3 tuntia. Ei oikee ollut enää virtaa illasta. Ja me oltiin aika myöhään kotona ja piti syödä ja mitä kaikkea. Mut tää on tämmöstä. Onneksi ei kuitenkaan mitään velvoitteita ole, että videoita joka päivä tulee. Välillä pitää vähän tehdä muutakin. Toivotaan, että toi pesupaikka on auki, kun eilen oli se, mikähän nyt olikaan, aika pukka day. Ja huominen maanantai on julkinen vapaa päivä thaimaalaisille. Niin voi olla sitten pitkälti, että tänäänkin on joku vähän niin kuin pyhä, en tiedä. Tämmönen on thaimaalainen tapa näyttää, että nyt käännytään.
Kyllä ne aikamoisen kynnespellon sai tästä tiestä, kun ne sen loppuviimeksi sai valmiiksi. On siellä muutama auto nyt jonos. Eikas siinä auto. Itku markkinoilla. Se on nyt siinä. Tai se onkin liikainen. Mut niinhän tommosen pikapin pitää ollakin. Nyt sai auton takas. Ei kyllä hirveen hyvin oo putsattu. Niin kuin näkee. Yleensä nämä matot on ihan viimeisen päälle puhtaat. Mut se on semmoista. Tuolla ei oikein voi kuvata mitään. Siellä on niin kovalla toi musiikki. Ja sit se on todennäköisesti myös tekijäoikeus suojattua. Pitääköhän mulla laittaa turvavyö. Jakso kuunnella bling bling bling. Meidän pitää lähteä käymään Pixiissä. Pitää hakea sellainen muovinen kuivatus. Räkki astioille. Emäntä vähän eilen kokeili villasukkia illalla. Ei ne sillä pysynyt sitten yöllä jalas, vaikka se sanoi, että on kylmä. Mutta tykkäs niistä kuitenkin kovasti. Älytön väsy. Kai tuossa pitää käydä ensi suihkussa ja sit lähtee sinne isoon seehen. Ne oli jättänyt roskatkin tänne auto. Eivät ollut hukannut mitään. Emäntä tekee ruokaa. Äänestä päätellen. Ja varmaan ottaa tuo avain tuolta. Miltäs meidän banaanipuut näyttää? Toi kyllä kasvaa ihmeellisen nopeasti. Kuoli se ensimmäinen eka pois. Toi on vähän tommonen riippa. Tuohon tuli viides lehti justiin. Joko niistä tulee jotain tai niistä ei tule. Ei mulla hirveän isoja toiveita ole. Pitäis noin renkaat heivata jonnekin. Olis pitänyt vaan silloin aikanaan jättää sinne rengasliikkeeseen. Mut siinä oli pari semmoista hyvä kuntosta tai ok kuntosta vielä silleen, että jos nyt joku hätä olisi tullut ennen kuin vaihtoi noin loputkin renkaat, ne olis niitä nyt voinut käyttää. Hello. Nothing. Noodle and crab and sausage. This menu is named noodles. Okay. Ai ai ai. Pussi. Nyt se ei pääse tosta sanasta eroon kyllä millään. I think it's your favorite word now. Yes. We have milk. Yes. Have milk. Oi oi. Tää tos tosiaan käydä siellä Pixiissä sit. Pitää vähän tehdä tos kartoitus puhelua yhden tutun kanssa ja selvittää vähän jotain juttuja. Sitten iltapäivällä editoida video. Tänään ei tarvi lähteä oikein mihinkään ja ei kyllä jaksakaan. Mun niin tekis mieli ostaa tohon semmoset kangasmatot, mutta ei voi. Ne on sitten aina kauhees kuras. Johan on taas hyttysi penkissä. Tää varmaan ostaa se semmonen, mikä killeri se nyt on. Näkee monissa kaupoissa, kioskeissa semmosia. Se on vähän niinku sininen valo. En mä tiedä millä nimellä ne menee, eikä mun nyt silleen kiinnostakaan. Mut en tiedä miten ne menis sitten tässä ulkosalla. Kai niissä joku semmonen, kai se on se valo ja joku mikä sitten houkuttelee niitä hyttysiä sinne ansaan. Semmonen sunnuntai tänään. Tässä vähän taas haravoidakin. Tuo yksi
puu tiputtaa noita lehtiä ihan älyttömästi ja koko ajan. Ilmeisesti lehtien kierto aika nopea ja jatkuva. Se on saman tien, kun on haravoinut, niin se on päivä, niin se on taas täynnä lehtiä toi maa. Jos katsoo jostain joku halpa painepesuri tai sitten lainata, jos jollain tutulla on painepesuri, niin saisi painepestä nämä kaikki niin sanotut terassit, terassipohjat, lattiat, mitä nämä patiot. Toikin on ihan musta. En tiedä, koska on viimeksi pesty, mutta mä en usko, että tuolla niin sanotulla parvekkeella on oikein kukaan koskaan edes käynyt. Se on vähän tuommoinen turha, niin sanotusti. Betonia ympäri taloa pelkästään. Joko laittaa laatta tai sitten laittaa tämmöistä samanlaista pintaa, mitä nämä muutkin tasot on täällä. Onko 32? 32. Pieni tuuli on koko ajan. Vittu näitä pieniä kärpäsiä. Menee silmiä, nenää ja suuja joka paikka. Loma on kuukauden päästä. Vaikka se nyt ole 9 päivää viikonloput mukaan lukien. Mutta on se kuitenkin. Pääsee vähän relaamaan. Sitten tosiaan Aki pitäisi pongata varmaan tuossa viikolla joku ilta töitten jälkeen. Käydä vähän kahvittelemassa ja miettiä, että mitä me tehtäisiin sitten, jos ne on tässä Pattajalla, niin tulevana viikonloppuna. Jossainhan sitä olisi pienesti kiva käydä, ellei nyt sitten ole Bangkokissa silloin, mutta katsotaan. Markus tulee taas jossain vaiheessa lämmittelemään. Suomessa on niin kylmä, niin se tulee tänne lämpö. Kalju tulee varmaan joskus loppuvuodesta. Kalju takatukka. Hirveä väsy, vaikka muka nyt nukkunut jonkun verran viime yönä. No, ei mitään. Katsotaan mitä tuleman pitää. Muistakaa tilata kanava ja pistäkää videolle peukkua ja saa jakaakin jos siltä tuntuu. Mennään näillä.